Jaa, terve. Se on hetkinen tiistakki-illat sun tätä kirjoitan sulle. Kirjeen sulle kirjoitan ja kuorehen mä laitan. Joo. Tänään niittelin mä monta tuntia. Päivän niittelin noita tienvarsia. Sain niitettyä tienvarsia. Ja konnetti kesti kasassa, mutta ei pitäisi kiitellä. Just mietin tuossa monen kertaan päivän aikana. Hyvä, että on ollut tuo homma tuolla. Tuo traktori, jos nää saa niinku meditoida sopi siinä. Pannoo jalat, pannoo niskan taakse meditatiivisessa tilassa ajella. Tilaa ja tyyliä niin tullut. Siinä. Mutta mietin, on tämä elämä kyllä on aina ihmeellistä. Luuloo, jotta nyt sitä on nähty kaikki. Nyt ei niinku mikään epäse yllättää, mutta aina se jokki aina yllättää sitten. Ei oikein semmoista hetkeä, että ei niinku vois vaan olla, jotta ei tässä nyt mitään. Nyt on niinku ei kiitellä pimmiä. Mutta ei pitäisi, niinku nyt on nähty taas, että ei pitäisi kiitellä. Kun lapsetkin siellä, niin leikkii kiitelkö milloinkaan. Minua ainakaan. Niin aina se jotta keksi. Aina on niinku semmonen vitutus pialla on pikkunen. Aina se jotta keksi. Että kun aina se on aina sillä tavalla tuntuu, tästä kun minä selviin, niin sitten se niinku kaikki on nyt hyvästi oikein kiitellä, mutta niin tasaista olisi edes muutama 2 minuuttia tasaista. Ei se oo. Aina se keksii jotta ihmeellistä. Tässä on muistellut pontiakin moottorihajoamista. Sekin on niin kaikki oli hyvin, kun menin Outokumpuun, sitten kaikki päin helvettiin, kun tulin pois moottorikappaleen. Tämä on se kummo. Ja näin se elämä yllättää. Minun elämä yllätti minusta suurperheen äiti. Mutta tämmöistä se on. Kyllä tämä eteen niinku jotta semmoisen liika tyytyväinen tai semmonen, että jos niinku sanotaan, tämä kesä on muutenkin semmonen hyvin outo ollut. Meis äkkiä tulisi joulu, niin olisi sitten, no ei ne sittenkin on kaikki pielessä, mutta ensin otettiin kesää huhtikuusta asti höpättiin nuo meteoriitit, kohta se nyt se lämpi, nyt tullaan helteet. No tulihan nuo nyt sitten heinäkuussa viimeiselle. No ei lopu, nyt on kyllä ollut lämmintä. Nyt, että tästä pitää olla kiitollinen, mutta heti se jotta niin kuin kostaa. Nyt, kun lämmintä, nytpä kostetaan tämä. Kylmällä karsimaan ruppaa. Mutta semmoista se on tämä, että ei sitä niinku nuorempana sitä menee vähän niinku sumuus. Ei tajua niinku mitään. Mistä. En nyt sano, että nytkään se enempää tajua, mutta on se semmoista. Mutta yleensä se tämmöistä on se. On, että se aina tulloo jokki. Every time comes something. Niin kuin tuo englantilaiset sanoo. Niillä on niin viisasta, niin viisata miehiä ne jotta. Aina tulloo jokki, että ei koskaan sillä tavalla olisi. Että nyt on niin kuin, että ei 2-3 minuuttia saisi olla, että ei mitään tulisi. Mutta hyvin harvoin mannoi, että se on se 20 minuuttia, sitä saa hikpiässä painoa, jotta saa niin kuin hyvästi menemään. Heti on jo vaan taisteluvalmiudessa, jotta kohta sitä jotta sattuu. Varmasti sattuu jotakin. Niinhän se on luonnossakin, semmoista taistelua on. Elämä on kuolemista. Ota käsi käteen, ollaan hiljaa. Niin semmoista se on. Ihmeellistä on tämä elämä.
elämä yllättää. Niinhän se on luonnossakin, samanlaista taisteluahan se on. Ja niissä kissa voi tuolla, niin se popsii rauhassa, jotta heineet ruohonkorsia natusta. Sieltä hyppää kettu niskaan. Ja siihen loppuu se natustaminen. Päivä pilalla. Kausi pilalla, kun puutukkuriisa. No tässäkin on, että nyt olisi pitänyt muota, mutta muota nyt on ottanut nyys, big nyys. Kato ottaa. Tuo joku nyrkillä on hakannut. Tuo. Nyrkillä tai jollain tuolla tavalla nyrkkiraavalla on hakannut. Kop, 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 avaa hakas. Kop, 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 avaa hakas. Pup, pup, pup. Varmaan Kakee Randelin. Se on Kakee Randelin entinen vaunu. Se on petänä sitä perässä. Alkuun kun ei ollut varoa autoa, niin se veti tuosta niin käsiin sitä keikolla. Paljon Lappia kierteli sille. Sitten päätyi minulle sitä vaunu. Ei Kakee Randelin, vaan vaunu päätyi minulle. Minulle Poloselle. Kaikki sitä. Tuossakin on vesi ruvennut nyt laskemaan. Sekin vielä. Kaikki seinät kuvattuu pian. Jaha, käy vähän lammassa. Tämä elähdyttää minua. Kulkeudessani elähdyttää. Elähdyttää. Elämä elähdyttää minua Polosta. Semmoista se on. Tosiaankin nuorena sitä ei sillä tavalla oivalla. Eikä tiedä mistään mitään, mutta sitten vanhempana sen oivalta, että ei sitä mistään tiedäkään mitään. Tässä nuorempana se on ehkä enemmänkin semmoista, jotta sanotaan on tietävinnää joka kohdasta, että kyllä minä tiedän. Sitten näin vanhana sitä ei ymmärrä, että ei sitä tiedäkään mistään mitään. Mitä enempi tietää, niin sen vähempi huomaa tietävänsä. Se on monella alalla se on. Työelämässä ja elämässä yleensä se on. Jos niin viisasta ei olekaan, että ei tule joku viisampi vielä, että tehdäänkin tällä tavalla. Sen oppii aika korjaa virheet siinä. Virheellinen ajatus kulut, niin ne lähtee kulukorvauksia, kun sun ajatuskulut muuttuu. Hirmuiset kulukorvaukset, kilometrirahoja. Kilometrin nieliä tullut. Kolmikantoja satta. Vanha kansa sanoo, mitenkin se oli 7 viikon päästä ensi lum.
saattaa tämmöisen jälkeen se tulloo taas tuo syksy ja talvita, niin saattaa olla hyvin nopeasti. Se yhtäkkiä vaan sitten, niin kuin tuossa on niin tekemässä jatko-osso tuohon halliin. Se oli niin kylmä oli ensimmäisenä päivänä, että tai niin kuuma oli, että sinne alasti naulattiin seiniä sinne. Naulasivat ja minä seison vaan jäädessä munaa pystyssä. Mut sitten pari päivää sitten oli niin kylmä, että piti olla kaikki sarka, mitä löytin niin vielä. Jollain tavalla tarkka. Niin se käy nyt. No okei, minun sanoo näin. Sitten se on helle tullut sitten. Hellevi tullut, hellevi seiro tullut. Sanon, että nyt joo, illatsuu. Mut semmoista on elämästä, ei tiedä mitä aina tulloo ja mitä aina tulloo. Sitten kun ne tulloo sitten, niin sitten ne ei sitten, miten tästä selvittää. Nyt kun minä tästä selviin, niin sitten on kaikki hyvästi. Mutta ei se oo sitten. Sitten kun siitä selviin, sitten tulee jotain muuta. Ja taas saa miettiä, että miten tästä selviin. Tästä kun selviin, niin sitten on taas hyvästi. Mutta ei se oo. Ei se sittenkään se ei oo. Ja siitä selviin, sitten tulee taas jokki. Ja sitten on taas niinku, että miten minä tästä selviin. Ja sitten mitenkäs nyt tästä kun se leviää, niin sitten on kaikki hyvästi, mutta ei se oo, koska sitten tullaan heti iltapäivästä tullaan toinen juttu ja nyt on sitten taas, että miten minä tästä se leviää. Joo, on se sitä.